Joo, eli me selitetään nyt mitä me tehdään. Haastepäivää. Joo, mä en tiedä kuinka moni tietää, tai siis kukaan ei varmaan tiedä, mutta YouTubessa on sellainen haaste, että pitää maistaa eri pilttejä. Ja niinku katsoa, että mitä suunnilleen lapsille on. Ei meillä ole lapsia, mutta... Me ollaan liian tyhmiä kokeillakseen tätä. Juu. Mutta mitä lapsille syötetään. Hyi. Me otetaan kaurapuurosta. Jokapäiväinen Aamuruoka. Aamuruokamme. No niin. Se ei oo paha. Se ei oo paha. Aika klimppistä. Tosi hyvää. Okei, kiitos. Sitten aloitamme Nestle Bona pikkukokin herkulla. Erittäin ravitsevaa ja maistuvaa. Eli siis tässä on Ja tää kelpaa niinku 5 kuukausi ikäisille. vettä, keitettyä pastaa, pataattia, perunaa, fenkolisia. Hyvä rasvakoostumus. Kato se, siinä lilluu. Hyi, ei nyt tarvitse boksauta vaan se. Oikeesti nää on kiva, ihan sikakiva soittaa. Pystytäänkö jotenkin zoomata silleen? No niin, sitten No haistellaan. ei varmaan. Oh. No niin. Se pitää sekoittaa. Kato tullut. Sekoita se, mä en ainakaan No niin. Sekoitti. Sä et sekoittanut sitä kunnolla. Minähän en tuota paskaa tosta päältä. No niin. Hyvä, nyt sä sekoitit kaikki ne aineet. Oli 3, Otaks ristiin? 2, 1. Antakin. Tää... Haluatko kuvata, jos mä syön puuroa? Mä oksennan sit näin. Mä en niinku ymmärrä, miten vois sianliha. Tai siis, kun tää on... Niin. Toi Ei, kävi me syödään nää kylmänä. Hennoen vähän liian helposti, joten... Kato nyt, missä osoitat sillä kameralla. Vois ottaa tuot maitoa tänne puuroon. No niin, sit seuraava. Henna vetää. Okei. Kalastajan pataa. Bona. Hyi, kato tää oikeesti täällä. Lillu tuosta. Onko se on hyvä? Se liikkuu. No niin, liikkuu! Täällä on kasviksia ja lohta. Palsternakka, porkkana, purjosipuli, maissi, tärkelys, kerma, bla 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 bla. No niin, purkki auki. Mä oikeesti... Mä en halua kuulla. Hyvä, kun tää jäi vielä lusikkaa. Tätä ei jäi. Haluat sä paperin? Sä haluat pyyhkiä. No se ihan kamalalta. Siis siinä haisee lohi. Siis mikä ikinä on kuin siinä lohta ees. Ihan oikeesti. Just hyvä. Munkin mielestä ei meidän tarvii. Sekoitas vähän. Ei tää mene tää lusikka tänne. Tuossa on tämmösiä palasia. Tää on vähän vanhemmille lapsille. Täällä on vähän klönttejä. Tää on vähän vanhemmille. Kun on kasvis. Siis mä menen sen oksentaa tosta. Tää on 12 vuoden vanhoille lapsille. Joo, jolla on vähän hampaat jo kehittynyt. Joo, täällä on vähän... Kurkin. Oh. Noniin. Ei näin paljon. Onko sen kuvaa? 3, 2, 1. Noniin. Tää ei oo niin pahaa, koska tässä kuitenkin... Tää ei oo niin paha. Tässä niinku on mausteita. Toi niinku se toinen, mitä me maistettiin, se ei maistunut miltään, se oli semmoista sikamössöä. Nyt se iski. Hennata. Lusikka puhtaaksi. Nyt se iski. Mä en tykkää tosta kalamausta kyllä siinä. Nyt tuli kala. Miten mä haistan sen? Nyt tuli kala. Jos mä näen tossa tämmösiä porkkanan paloja, tämmösiä kynkkäreitä. Okei, sit seuraava. En... No, laitetaan se kiinni, se haisee ihan kamalalta. Voiko se vieläkin? Ei mun näe.
missäkin. Näin. Noniin. Sitten pataattia ja kesäkurpitsaa. Kattokaa sinne tuosta! Näkikää sen lillulan muoto. Sekoita sä se. Oh. Mä en tiedä, en mä tiedä. Maistuu ihan äitin ruoa. Siis äitin kokka. Jelly. Sekoita nyt se yök. Mä yleensä tykkään hyytäistä. Tai kiiseli. Niin nyt se ei ole enää niin paha. Nyt se on vähän Sekoita se kiiselin näköistä. kunnolla. Joo! Tollanen. Noniin. Pohjanmaan kautta. Pitääkö lentokoneet? Vauhtiraitoi Annina. Mä en edes syönyt kaikki. Voisitko ne laittaa jonnekin? On hyvä. Tervii syyä. Saa. Niitä on tuolla takapian pesaassa, jos haluat vielä lisää. Mä oon koko kesän sulle himoinut. Tää oli hyvää. Joo, siis meillä on pakkanen täällä. Me tulee semmoinen 4 litraa päivässä ei paljon meidän bensaasta. Ai, Saaks tämä mä vai? niitä? Joo. Meillä Potatis alkaa kohta loppua. med lax och ärtor eri perunalohta ja herneitä. Toi ei vaikuta niin pahalta. Ei. Ehkä se lohi ei nyt oo paras. Se on vähän tällaisia punaisia, mut ei se mitään. No, mitäkään me ollaan tässä syöty? Hei, mä saa auki. Jammi. Otaks toi jälkeen sitten juomatauko? Oh my god, tää on ihan kamalalta. Tääkin on hyvän tuoksusta. Miksi se on vielä siellä? Laita se sinne vadelmiin. Vois syyä. Syötkö tää? Haista. En mä nyt tosta tiedä. Ota ihan tuon verran. Mä en halua. No, toi on epäreilua. Sä päätte itse mitä. Kun mä näen tuon ruodon. Ei tuolla voi olla ruotoita Tai lasten. sit on joku lanka juttu. Hius. Sun pitää Karva. valittaa piltin Ei se mikä on, noniin. Vähän varannut. Eli 3, 2, Come on. 1. Kohta se kala iskee taas. Kuulin sen lokinan. Kalaa. Mä en köstä. Hyi, tää on mehukaljan kalaa. Ei toi jäi vielä. No kun mä ajattelin Henna haluaa Niin mä haluan nyt juomatauon. No niin. Tää on jotenkin tuttu. Tämä maku. Sä et varmaan Joo. syönyt sit. Koulun kalakeitto. Niin. Kyllä niin muuten. Hyi, sen takia mä en syö sitä. Et sä maistuu tuolta. Sit iskee kiinni viimeiseksi. Iskee kiinni. Toi tilli. Hyi. Ja pippuri sekaisin. Sulla on aika lähikuva tosta purkista. Hyi, kun tää maku ei lähde suusta. Namm. Suusko haluatko hakea sakset? Ei tuohon mitään saksia tarvii. Ei näin tarviikaan. Näin. Vanha lastenhoitaja. Niin me laitetaan tätä. Siinähän teillä on mukit, laittakaa niin. Me juotiin niistä. Eli- varmaankaan. Se on vettä esimerkiksi. Äidin maidon korviketta. Tissimaitoa. Mä sanoin, että on hyvää. Ramonen, niin Ramonen. Mä en usko, että se voi olla hyvää. Tissimaito. Kyllä mä alkaa. Vähän hötkytetään jo. Jos pitää ottaa se lämmitettynä. Hyi. No ei tää nytkään siis kylmää oo, mutta... Noniin. Shot. Noniin. Äänen. Sitten Pohjanmaan kaikki. kautta. Kaikki. Nyt pitää maistaa.
varmistaa, että tää maistuu ihan hyvältä. Se iski kiinni siellä lopussa. Siis sille lopussa tuli... Eka se oli se. Saaks mäkin badermi? Tää on hyvä maistaa. Tää voisi sopia noiden vadelmien kanssa. Hyi! Mä voisin Saanko mä maistaa? Oikeesti tosta olisi hyvä vadelmavadelma. Tuo on vähän tosi suukin. makeeta. Se on vähän niinku litkukermaa. Ei niin paljon! No just sellainen, kun mä muistin. Sulle jäi vielä vähän. No niin, Maamme. sitten. Viimeinen. Eiks okki? Kalkkuna kasvismuhennos. Hyvä. Ole oranssia mönnöä. Saanko mä jotain? Sä syödä tästä suoraan. Joo, mut se on tiivistettä. Siellä voi olla vähän kalaa. Oman! Okei. Oh, mä haluun putsata mun. Susku, anna mulle paperi. Mistä? Tää on muuten hyvä, tää on tämmöset aprikoosia. Mä oksentan toi maku, toi lopuksi ihan kauhean makusta. Tai sit se näyttää niinku semmoset kesäkeitolta tai semmoset kasviskeitolta. Oliks toi päivä mun joo? Eli kalkkuna kasvismuhennos. Noin. Hyvä, aika paljon tuli. Oho, tää onkin ihan mössöä. Tää onkin niin pieni. Tää on... Kuinka vanha tää on? 6 kuukautta. Kanaaterian tunnistaa keltaista kannesta. Joo, no niin. Ei se ollutkaan niin hyvä. 2. Sun juna tulee. 1. Ei mitään junaa. Oi, niin 2. 1. Tää on vähän sama kuin toi, niinku, mikä me otettiin ekaksi. Että ei oikein niinku maistu miltään. Tästä loppuu akku kohta. Mutta 20%. No en mä näistä tajuu. ihan paha. Ihan pahaa. En söi sulle. Hyi Henno! Yäk, tos mukis on. Mä en maista paneen mitään. Siinä oli vauvan ruoka spesiaalit sit pois.